Se. Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään me pelataan uudestaan tällä multilotolla. Ja tosiaan tuosta deskin kautta te pääsette suoraan tähän multilottoon. Ja täällä multilotossa eka talletuksella saatte 200% eksklusiivisen talletuksen. Eli kannattaa käydä tallentamassa. Ja tosiaan se talletus, muistaakseni oli 100 € asti. Joo, 100 € asti on se 200% lisää sydemi siihen, mutta musta vähän tuntuu, että me lähdetään pelaamaan ja kokeillaan ensin tätä Hugo 2, koska tämä viimeksi antoi aika nätisti mulle. Ja tosiaan mä talletin tänne 50, eli mulla on satku täällä, koska mä oon tallettanut sen ensin 200% siinä viime videolla. Mutta ei se mitään. Kokeillaan ihan kuulkaus tästä näin. Hugo 2, josta olisi yhtä hyvällä päällä kuin viimeksikin. Ja mulla ei tosiaan tässä ole nyt ääniä, koska vaikka no miten pienellä mulla, niin se kuuluu teille sinne, että se vittu huutaa pääpunaisena. Mutta joo, kyllä. Aloitetaan vaan, kuulkaas tästä nyt. Milläköhän padilla mun kannattaisi? Kokeillaanko tuolla 50 €? Ei ruveta keulimaan. Kokeillaan sillä. Ja toivotaan parasta, että tää niinku antaisi meille paljon mashia. En tiedä. Katsellaan. Joo, tää Hugo oli kyllä mulle tosiaan viime kerralla hemmettiin täällä päällä. Siis se nosti ihan next levelin. Anna! Elä Anna! Saa klippoja olla sisä oli. Tarvittiin. Nyt se on nyt siellä sitten. No, joo. Tää kyllä nyt hyvin hyvältä näytä. Kovin nasevalta näytä. Kolme jöröö. Yes! Hyvä. Anna vielä yksi. Ei. Avataan arku. Mulle sanottiin viimeksi kommenteissa, että mitä teidän pitäisi tehdä? Että sieltä ei voi tulla, kun jos on yksi huukon pää jäljellä, niin sieltä voi tulla kaksinkertainen, muistaakseni. Jotenkin mulle kerrottiin kommenteissa, miten ne tulee ne. No totta kai, heti se Hugo lähtee sinne. Hei. Joo, viimeinen kierros oli Hugo. Nyt eestä siitä. Ja joo, otetaan te kudon. Jatketaan tuolla samalla linjalla. Ei perhana! Nyt ei toi tuu sitten niinku kahteen vuoteen. 6,75 € rikastuttiin kertaheitolla. Siis kahtokaa peliä, toi ei tuu enää niinku koskaan enää. Ei enää ikinä. Kerran sen kusin, ei. 90 penttiä. Voi. Tosiaan käykää ihmeessä. Joo. Niin käykää ihmeessä ottaa oma bonaari tosta Deskin linkistä. Ja jos voitatte, niin tulkaa ihmeessä kertomaan mulle, koska mulla on niin huono tuuri ollut näiden kasinoiden kanssa, että mä haluan tietää, onko teillä yhtä huono tuuri vai parempi tuuri. Sitten mun itse että ui perhana, nyt tuli kuule lätsiä, viirivi. Joo, mutta arvoin 90, niin ei tää silleen kovin paljon imennä. No, eikä siihen. Joo, nyt tule, älä tule, hienoa. Antais ne vapaapelit kerran. Mä en oo, tiettäkö, mulla on sekin tässä Hugossa, että vaikka ne, yes, vaikka Hugossa mä saisin ne vapaapelit, niin mä yleensä kosahan heti ekalla. Mä en tiedä, mulla on vaan niin huono tuuri. Mutta joo, tiettäkö, me ei vaihdeta kaavoja. Me mennään eka kolmosella, eiks mä äskenkin menty kolmosella? Me mennään kolmosella. Kato, kannatti. Ja jatketaan kutosella. Ei vitsi lepakot. Mikäs nyt? Kertokaa. Nyt voi kertoa. Mennään keskilinjaa. Kasi. Ole meidän puolellamme. Kyllä. Nyt. Sinne arkulle. Nyt kaikkien kulmen mukaan se pitäisi olla kakkosen kerran vaan, mikä se tulee, mutta se ei mua haittaa nyt.
Otetaan keskimmäinen. Älä syö sitä, Hugo. Älä syö sitä, Hugo. Ihana. No joo, ei se mitään. Ei se mitään. Ainakin sentään vähän sen. Aika lailla sen ton verran vei, mutta... Ei se mitään. Kumminkin oli ihan jännää päästä tuonne loppuun. Pitkästä aikaa. Oi herra jumala. Mitenhän me nyt saatais se... Kokeilenpä muuten ihan pirruuttaan kahden euron panoksella pari kertaa. Hattuja. Hyvä, euro 20. Ko euro, äläpä tiiä. Missä oli majavat? Hirveesti on noita vaildeja, mutta ei. Kun he menevät alas. Annahan nyt jotta. Kohta pitäis vaihtaa toi kahden jyren panos kyllä takaisin euro 50. Jos toi nyt näyttää siltä, että ei hyvältä näytä. No mutta katsellaan, mutta myös kyllä välillä kahto, että onhan tuota vielä jäljellä kurkaas, mutta ei semmoinen este. Mene pois. Joo. Tule. En mä tule. Nyt. Ei! Se ei ikinä tuu tonne viimeiseen. Miksi? Siis ei ikinä. Yhden kerran vielä kahden jyrän panoksella sitten vaihdetaan euro 50. Euro 50 katsot, että antaisiko tämä tällä panoksella mittaa, vai viekö tämä nyt sitten kaiken? Näyttää se vielä. Tule. Kato! Heti kun mä laskin panosta, niin totta kai se tulee. Ja nyt kattokaa vaan, niin mä kosan hetään toiseen. Juu, menee ihan kuka helvettiin sit. Ja tällä kertaa mä otetaan ykkönen. Kato! Herra jumala! Ja Fem. Fem tulee vaan. Mitä? Okei, no sit otetaan 9. Nyt se kyllä kosahtaa, kattokaa peliä. Ei! Hugo, don't do that! Mutta nyt meillä on... Minkä me otettiin äsken? Otettiinko me keskimmäinen äsken? Me voitais kyllä tiiä... Teke ottaa nyt ylimmäisen avaimen. Otetaanpas ylimmäinen. Ja nyt, Hugo, älä jätä mitä roikkuu. Yes! Hyvä! Thank God! Saatiin tää. Lisää pelirahaa. Hienoa, Hugo. Olet minun ystäväni sittenkin. Kyllä, 132 euroa on tällä hetkellä panos. Saldo. Mutta joo. Voitais kyllä kohta vaihtaa panos. Mikä tää on tää panos nytte? Kohta voitais vaihtaa tota peliä, koska... Se saattaa olla, että tuo Hugo rupee syömään. Mutta ennen sitä kokeillaan pari kertaa tällä. Kahdella panoksella. Sit se kumminkin antaa niitä pikkuvoittoja. Voisit tulla kyllä majaavat. Hyvä, no ei sitten. Ei tule uudestaan. Tuli mitään memmettiä! Okei, kelpaa. Mutta nyt mulla on semmonen kutina, että me saatetaan kosahtaa tuohon ensimmäisessä. Ootakaa ihan pieni hetki, mä pätkäsen tänne jatketaan sitten. Ei, ketähän sitten kuulkaus. Otetaan tuo kakkonen tuosta. Mulla on kyllä semmoinen. Kyllä. Kuulko, teet tätä meille? Otetaan sitten nelonen. Ei! Kuulko, miksi? Tos on pitänyt jatkoa tuota alariviin. Tää on vaikka se alarivi äsken kyllä kosaa. No, 6 euroa. Olisin toivonut vähän parempaa, mutta aina ei voi voittaa, niin kuin minä yleensä. Tulisko? No eipä tullu! Joo, tuo avaa olisi mulla vähän alempaa. Nyt! Tule! Ei tule viimeiseen. Ei. Se voisi tiistää noita majaaviakin.
jonkun verran. Euro 20 jireet. Se on tavallaan pikkuvoittoa nyt. Huuko, älä tee tätä. Nyt siellä on. Missä oli tuo ensimmäinen majava tuolta? Ja nyt me ollaan alkupalausessa. Tää on justiinsa. Ja tuo timantti. Tuo timantti tuosta. Sillä olisi tullut vähän massuusia. En kommentoi asiaa millään tavalla. Joo. Joo. Se on hyvä. Se on hyvä näin. Ja taas sieltä kuule Eugeni. Tuli. No niin. Ja nyt Hugo päästää meidät ihan arkulle asti. No niin. Otetaan kolmonen. Kyllä mä luotan tuohon kolmoseen. Joo. Sitten varmaan tää kutosissakin. Kun sahtaa, mutta eipä nuo haittaa. Hei! Ja nyt päästään meidät pahasta. Seiska. Nyt. Joo. Ei! Miksi? Miksi teit näin? Mä oon pitänyt jättää tuonne ysiin. No mut 18 euroa. Ei huono, ei hyvä, inhimillinen. Ja nyt vielä kun antaa sitten Hugo ne majavat siihen. No ei varmaan tule noin oikeesti kuule. Kuule. Mitä? Anna vielä yksi. Etpä antanut mä. Mutta hirveesti nyt jakelee siis. Hugo, sä taidat tykätäkin minusta sittenkin. Joo. No mutta, painetaanpas kakousella, lähetään. Muistuttakaa mua, että mä otan ikinä enää kakkosta. Jos mä te näette, jos mä otan kakkosen, niin tulkaa mun kotiovelle ja hyökää mua. Ei! Hugo, älä tee tätä! Oi perhana! No, ei sille maha minkään. Taas tosta puuttu ton majava välistä. Nyt se on siinä se majava sitten, kun sitä nyt ei tarvittu. Ai, minkä se majava. Paljon sitä euroneen, paljon sitä tuli. Tulisko? Mitä hemmettiä? Siis hyvähän toi tulee, mutta siis mun ei tarvi panna kuin pari kertaa, niin toi. Okei, alright. En valita yhtään. Ja mä otin sen kakkosen heikkoon. Joo. Miks mä painan sitä kakkosta, vaikka mä just sanoin, että mä painan sitten enää ikinä. Oh my lord, mulla on huono muisti. Kannatti, hyvä. Ja nyt, se oli äsken 9, ja nyt se on 8. No ei ollu! Voi pähkänä! No on 18 jyröä taas, ei huono. Joo, joo, päin. Pili loppui näin. Ei huono. Nyt, anna se majava. Anna. No en anna! Sehän on tullut sellainen pikku kuumotus, aina kun se majava tulee. Miten pitkälle pääsee. Mullahan siis on se, että mä en yleensä voita paljon niistä itse tosta näistä majavan voitosta, vaikka se heittää vaille ja näin. Yleensä mä en voita niistä mitään, mutta se olisi ihan kiva, jos antaisikin vähän voittoja ja pääsis suoraan sen pääkallon sydämiin. Se olisi nättiä settiä. Se on kyllä kivasti tämmöinen tuossa satkun hyvällä puolella. Nyt mentiin alapuolelle. Mutta toivotaan, että se meille antaisi noita voittojakin. Mä en kyllä sanoa, niin se ei anna mitään. Ei tuli! Euro 20 penttiä! No niin, just se muuten siis antaa. Olisi käynyt hiilivaunu, vai kivivaunu, vai mikä se on. Se olisi käynyt siihen ihan hyvin. Aivan nätisti. Missä oli timantit tuolta alusta?
Ai no, en mä luulta, noin menee linjat tolle niinku ylhäältä alas, mutta ei näköjään mennyt ne. No mutta nyt Hugo, tuohon 70 voitais kyllä kokeilla tätä. Jos tää ei rupee enää mitään antamaan, niin me voitais kokeilla jotain toista peliä. Mulla on kyllä semmonen pikku kutina, että tää nyt lopetetaan antamisen. Enää pari painallusta. Sitten kyllä voi vaihtaa peliä. Joo. Mä etin jonkun hyvän pelin ja tullaan sitten uudelleen. Nonni. Pelataan. Mä en oo itse asiassa paljon tätä pelannut, mutta mä oon nähnyt kun porukka hankaa tätä ja ne voittaa aika paljon tästä. No, joka pelistä kaikki jotkut voittaa, mutta toi on ihan mielenkiintoinen peli. Tää mitä mä olen itse katsonut tämän videot, niin mä oon pelata tätä pitkä aikaa nyt toi tässä kävi silmään. Pelataan nyt tätä sitten. Ja tosiaan vaan euro 25 sentin padilla, ettei menisi kaikki niin nopeasti. Kaikki niin nopeasti. No, tää on kyllä vielä kohta melkein sukkana, niin tuota ihan hyvä vaan, että pettä tuonne inhimillinen panos. Oho, no joo, kyllä se alkaa lailla 10 vielä sukkana. Ja samalta se näyttää vielä lisää. Hei, nyt possut! Osukaa. Ei. Ei osu, niin ei osu. Ja noi susikuviot oli mun mielestä niitä skattereita, että sieltä tuli sitten vappaa pelit, mutta ei tämä anna mitään. No just kun mä sanoin, niin ne tuli. Alright, congratulations, you won kymmenen vappaa pelit. Tää on muuten noita vähän oikeesti, että tää ei ole mukana mikään peli, mitä mä sit saan. Nyt vaan hirveesti kaikenlaisia voittajia tämä meidän pelisessioni on jälkeen. Nonni. Start full spin. No hyvä, tähän tuo alku näytti. Hyvää, hyvää. Mitä nuo kuun tekee? What? Eikö nuo näkö tuo lisää vapaa peli? No. Ei siinä sitten mitään. Nyt on kuljettu vielä 5.50. Ai, rahaa roisketaan. Näyttää hyvälle, näyttää erittäin hyvälle. Ja mitä? Selvä, moro! Okei, tää ei ollutkaan sitten niinku huono peli. 41 euroa. Mitä? Ja tuli kuu. Ja noista tulee. Kyllä, siis kyllä mä tykkään tästä pelistä. Vaikka tää varmaan aika harvoin tekee tälleen. Mut ei, mikäs tässä sitten? 7 frisbeeä vielä jäljellä, tää siis. So nice! Ja jatkuu vaan. Mitä hemmettiä? Tulee lisää kuin. Kuuta, se on ihan jees, kun tuli sisään vapaa pelejä. Mitä? Okei. Siis tämähän on erittäin hyvä peli. Jaa, ja nyt se sitten tuli sen kuuta. Siis noin vaalit nollaantuu. Ai jää, mä luulin, että noin tietenkin semmoset jäävät. Että ne jäi. Tai ennenkään jää. Mutta ei se mitään. Anna meille lisää voitto. Tosiaan, nyt se tuli lisää kuita. Kun on tää puhaa noita mökkejä kaadu siinä. Siis tässä muuta kuin kaksi säästöpiä vaan. Ja nytkö sitten, kaikki voitet kaksinkertaisena. Hei, nyt mitä kuuta lisää kiitti. Lisää kuuta. Ei tyhjää kierroksia. Hyvän asu. Hyvä. Anna edes jotain nättiä settiä sieltä. Joo, mut ei siis todellakaan tällä panoksella 85 euroa voitettu jo, niin siis ei huono. Ja sieltä nasahtaa pippin nasuilla, herrai. 14 euroa. No, en valita. No vaan niitä kuu. 108 euroa jo. Mitä? Tää possupeli on ihan liekeissä.
Okei, kelpaa. Mitä? Ja lisää rahaa tulee. Tää oli kuulkaa hyvä vaihto. Ja sieltä kuulee. Mutta vielä muutama kuu. Se olisi kyllä ihan nättiä. Ja anna... Joo. Hyvä jatkaa yhdellä vaiheella. Nyt niitä kuutakin sinne. Älä jätä mua roikkuu. Anteeksi. Antaa se vielä, joo. Hyvä, jatka vuo. Samaa malli. Mitä hemmettiä. Nää nyt se loppu. Ei. Don't. Vielä yksi kuu. Yksi kuu vielä. Nyt, peli. Tee se. Teki. No mutta kaksi pinneä. No mutta ei mitään, kuulkaas. Tää susri hukka nyt huon. Se talo. Kaatsis. Hyvä. Se menikö sinne mökki? Aa, okei. Okay. Ei tuli hakea joulukinkut itselle. Nättiä. Mitä? No olikin tyhjä kierroksia, mutta en valita. En todellakaan valita. Tää oli kyllä nyt, tiettäkö, hyvä. Vaikka alku näyttikin vähän huonolta, mutta meidän balanssi on yli 200. Nice. Mitä? Okei. Ei vitsi, tohon käynyt yksi boss. Joo, anna uudestaan vaan. Noin sudet. Näytti niin kivolta. Oli ihan kiva. Kiva pieni tommonen voittoputki. Käykää itse. Hei, käykää kokeile tätä peliä. Ja laittakaa mulle kuvia tai kertomuksia, miten teillä meni tässä. Tuosta deskin kautta. Menkää ihmeessä kokeilemaan, onko teillä yhtä hasardi tuuri kuin mulla. Koska mulla niinku nyt oli ihan niinku järjetön toi mäihä. Mut joo, ei! Missä oli yksi susihukka? Me voitais jos tää nyt näyttää siitä, että ei rupea antaa mitään, niin me voitais taas tiettikö Vaihtaa peliä! Joo, etitäis joku muu mukava peli. Tossa just tässä, vaikka tossa kahdessa saassa vaihtaa nyt joku peli. Vaihdetaan peliä vielä yksi kerta kielon päälle. Mitä jos sieltä euro 50? No, pelataan sitten. No niin. Tai se on tässäkin tolle, että nuo vaalit tulee. Okei. Array. Kun se Eva nyt kettäis roikkuu. Tuli sieltä. 12 jöröä on tullunna. Ja vielä antaa, mut nyt ei taida. Näyttää vähän heikolta. Ei, missä ne sudet oli? Missä? Satana sepe, susi. No sieltä 50 penttiä. 2,5 euron panoksen. Joo. Kyllä vaan. Mut joo, mä tiedänkin itse asiassa mihin peliin me voitais mennä tän jälkeen. Kunhan tää nyt pyörittää nää kierrokset tohon 200. Joo, vielä yksi painos. Ja nyt vaihdetaan peliä. Mennään kokeilemaan yhtä hasuspeliä, niin nähdään taas aivan pian. Nonni. Koska tästä pelistä mä en ole koskaan voittanut mitään. Ja kun mulla on NS noin etätuuri, niin katsotaan jos tää... Mitä sä teet? Antais mulle jotain. Mä en ymmärrä yhtään, miten tässä voi voittaa yhtään mitään. Siis mulla ei ole hajuakaan, miten tulee mikäänkin vapaapeli hommat ja ne. Niin. Antakaa se mulle anteeksi, jos mä en osaa hallinnoida tätä. Mä ajattelin, että jos tää näyttää siltä, että tää ei anna, niinku, rupea antaa mitään suurehkoa voittoa, niin tossa 150 voitais vaihtaa peliä taas siis johonkin toisse. Mut katso nyt. Kun tää antaas
Small Levels. Eiku niin, oliks se silleen, että tää antoi silleen, että jos toi koko root on tyhjä, niin sit tulee vapaapelitkö. En sano varmaks, kun en mie muista. En mie muista. Aika nätisti tää on kyllä nyt vienyt. Nätisti tää on kyllä nyt sujauttanut menemään. Sieltä joku heittelee syrämmiä. Se tekee nyt on hyvin maailta ja mitä jumalauta. Suorastaan. Amazing! Mahtavaa, 11 euroa. No sentäs. Mikäs tää tähtisysteemi? Jassu. Oli paha hauska. Sieltä tulee ja sieltä tulee. Mukana tässä pelissä yhtään. Ja nyt heittää salamoja taas. Mitä on sulla? Muistuuko tästä mitään hyötyä? Ei ollu. Ei ollu kyllä pahin hyötyä. Ei kuulkaas, tiettäkö, se on se homma, että tää nyt vei meitä sen verran massia, että me vaihdetaan kyllä nyt peliä. Nyt vaihdetaan peliä, joo. Ei, tää ei ollu meidän kaveri tämä peli. Mut joo, vaihdetaan peliä. Nytten pelataan Immortals. Mikä toi Immortal Romance? Mitä mä teen? Herra Jumala. Miten mä saan ton pienemmäksi? No niin. Kävi päälle peränä. Kyllä vaan. Tätä mä muistan tässä. Se mä oon pelannut tätä silloin, kun mä aloittelin pelaamaan näitä nettikasinoita, niin mä pelasin hirveästi tätä, mutta tuolla 3 euron panoksella me ei kyllä ruveta. Kokeillaan euro 20 sentin panilla. Ja tää on myös semmonen peli, joka saattaa viedä hirveästi massia antamatta yhtään mitään. Niin ei ruveta keulle ton panoksen kanssa. Toista nyt ei varmaan pakko. Tuli mitään! Näin nopeesti! Congratulations. Mitä? You have discovered Lopeta. The Chamber of Spins. Miten? Your experience is measured. Joo. No ei siinä. Nyt vaan toivotaan hirveästi voittaa. Tämä on lähteen kannattaa, koska mä olin kyseessä, enkä me aina yhtään mitään. Koska me ei ole mitään. Hankat ja hankat ja hankat ja monta kyseisen pelistä. Ei siinä, kokeillaan uudestaan. Jos tulisi sitten uudelleen heti perään, tule. Ei sentään, euro 20. Sitten tässä on se ihme ominaisuus se että se ne veret tippuu, sitten mä en muista mikä sen ominaisuuden nimi on, että vitsi, tähän rupeaa tähän rullille tippuun tämän veriä ja se tekee sitä niin kuin koko rullasta wildin. Silloin nimittäin tulisi muuten fyffee. Mut se on mun mielestä aika harvinainen se, että se ei olisi tullut. Mä haluan muuten kokeilla, että mikä on seuraava. Ei mä kyllä. Euro 50, no kokeilla euro 50. Euro 50 padilla. Jos tää antais meille, paitsi että oottakaa. Mä kokeilen. Joo, tehdäänpä näin. Euro 80 sen padilla. Koska mulla on vahva luotto tähän peliin, vaikka toi äsken tekikin. Miten teki, niin... Paljon tää näkee. Joo, 42 euroa.
sieltä sitten. Hyvässä kohtaa nostin panoksen. Miksi nyt noin? Ärsyttää, kun ne menee hukkaan, noin kuviot. Noin vaille kuviot. Tulisiko skatteri? Niinpä tulee. Kyllä vaan, kuulkaas. Tää on hyvä. Tää osaa myös olla... Ahdismo 6 pinnassa. Eikä se 6 pinnassa? No 6 pinnassa. Ei! Vielä yksi tommonen nainen! Missä olet, kun sua tarvitaan? Tule skatteri, tule! Ei! Niin ei! Hirveissä kyllä noita skattereita on nyt vilkutellu tossa meille. Tulispa niitä sitten lisääkin! Ei kyllä samanlaisia kierroksia mielellään kuin äsken, mutta sitten ärsytti. Jumaliste! No, katsella, kuulustella. Voi. Anna meille jotain hyvää. Nyt nainen, ei, missä olit? 24 euroa. Toi olisi ollut ihan mukava paukku, jos toi olisi nasahtanut toi yksi nainen vielä tonne. Mitä? Miksi sä teet näin? No tulehan skatteri sieltä sitten. No eipas tule. Rkeli. Joo. Ja täältähän NASA tekin uudelleen. Amber! Nyt elä ole niitä tyhjiä kierroksia, Amber. Amber, lopetahan. Tyhjät kierrokset. Mitä? Siitä puhuttu Amber välistä. Tästä nyt taas tulee mitään. Amber, miksi teet näin? Sieltä näet nämä valitettavasti näyttävät. Tyhjät kierrokset. Siis 360 taas, again. Miksi Amber? Miksi? Wixpinata muutama. Ja tuossa 150. Okei. Miksi mä wixpinasin? Okei. Sieltä semmonen. Toikin jos muuttuu se Amber niille, mutta eipä Amber. Miksei Amber? Nyt wixpinnailla vielä muutamia. Muutamia kertoja. Kato tossa vähän aikaa. Nyt kun vielä tulisi se, just se verisydeemi, mikä se nyt onkaan, kun mä en sen nimeä muista, niin silloin mä itkisin onnesta. Taas oli ämböitä siellä, mutta kun ei ämbö tulee, niin eipä tule. Yksi pinnalla taas muutamia kertoja. Ei! Don't do that! Ämbö, 2.40. Mä en tiedä, onko tässä kuispinnaussa mitään järkeä, mutta... Se kotetaan ihan pakkaa. Näköjään myös saldoa vähennettiin sitä tosi nopeasti. Joo, tossa 150 kyllä voitais vaihtaa peliä. Pitää vaan keksiä joku hyvä peli. Koska mä en näin oteta ämbö. En yhtään. Miksi se nainen ei ollut siellä? Joo. Vielä viimeisen painalluksen. Ja eipä sitten. Vielä muutamia painalluksia. Kun tuli voittoja. Joo. Vielä yksi kerta kilon päälle. Ja nyt vaihdetaan peliä.
me etsitään jonkun hyvän pelin. Mitä se antoi vielä? 60 senttiä. No kuule, siinähän oot. Mut joo, mä vaihdan pelin. Niin. Seuraava pelimme onkin sitten Book of Dead. Hyvä peli. Sarkasmia, huomatkaa sarkasmia. Mutta kahden Jören panoksella lähdetään hakemaan 3 kirjaa. Mitkä ei kyllä tule varmasti, kun mä pelaan, mutta ei se haittaa. Sieltä tuli Jörö. Ai herra jumala, herra. Ihminen rahalla kanssa joudu, mitä täältä nyt taas tulee. Ja sit vaikka ne 3 kirjaa tulis, mä en tiedä, että haluaisinko mä premium-kuvion vai en, koska niitä premium-kuvioita ei vaan oikeesti tule. Ainakaan mulle. Siis mä voisin pelata vaikka tän koko summan tänne, niin se ei vaan tule. Tää on siis kyllä aika hölmää, kun pelataan Femma. Pelataan näin isolla panoksella tätä, koska siis tätä saa myös pyörittää joku aikaa. Herran jumala, sieltä tuli näin. Mitä nää on? Good. 20. Niin oli siis sanomassa, että tätä saa siis pyörittää, että tulee noi kirjat, koska kokemusta on. Sitten 2 jöröä, me tuplataan, uhka pelataan se hertalle. Hyvä. Jatketaan. Tiisaisi edes mulla kirjoja, niin tuli semmonen pieni jännityksen tunne tähän pelihetkeen, mutta tämä ei ole jäätä. Tässä 8 €. Tiedättekö mitä? Olisiko tässä yksi pinnan muutamia kertoja? Leikillä. Henkilön näköjään kannalta. Joo, ei se tiedä kannalta. Ja kohta ollaan taas alkubalansessa, mikä meillä oli. Kauas on kyllä pyörittänytkin meitä vaikka missä summissa. Mutta toivoisin vielä, että se ei tämä tuuri loppuisi tähän. Nyt mä lopetan kyllä tuon 6 pinnaamisen. Okei nyt. No taas ne tuli ne naiset! Paljon se tekee! Tiettäkö? Me tuplataan mustalla. Ei! Perkele! Miksi? Helmö. No. Se ei pelaa, joka pelkää. Minä perkele pelkään! Ai että. Hei, et nyt... Tää nyt vie meidän markkamme. Ei ole meidän... Haluukas antaa meille mitään. Se edes tiisannut yhtään kertaa näitä kirjoja. Missä mun kirjat? Yksi tulee aina johonkin nurkkaan, mutta ei pääse aina. 2 euroa. Nyt! Anna ne kirjat! Ensimmäisen kertaan tiisannut. Anna ne kirjat! Enää anna niitä kirjoja. 4 €. Se kirja tulee nyt sitten siihen! Mitä? Jai. 60 me vaihdetaan tietenkään peliä, koska tää on rahaa syöttä tää peli. Kuten huomata saattaa. Voi. Tuo ois käynyt yks mies vielä, mutta hyy. Painoa tuli 6 €. Tiettäkö, me uhka pelataan. Me pelataan uhkapäätä mustalla. Me emme enää koskaan ole. Menee hyvin. Enää muutama painallus ja sitten me vaihdamme gameia. Mutta itse asiassa pelataan 50 tätä. Se ei kyllä mitään järkeä, kun te anna mitään. Ja sitten vaikka tuleekin joku ystäviä femmaa tai jotain muuta. Tai 20 € voitto. Niin... Hyvä Viki, minä olen Helme, minä tuplaan sen. Paljosta tästä? 21 €. Tätä mä en tuplaa. Koska se on vielä aika paljon.
Ja nyt taas kuikspinnaillaan muutamia kertoja. Okei. No. Ei se mitään, pelataan tohon 50 ja sitten vaihdetaan peliä. Eli nyt Book of Dead olette kakkaa edelleen. Mä en ymmärrä, miksi mä voitan yhtään mitään tosta. Vanhaa kunnon vanhaa Firechokeria. Tähän mä luotan. Mä uskon, että me pelataan tähän loppu fiffet, mutta kattoo nyt, jos tää antaa. Heti anto, 7.20. Mä vähän veikkaan, että ei tule yhtään kertaa, tiettikö sitä, jos tätä, että tulee tää ruutu täyteen. Mulla on vähän semmonen kutina. Miksi tuolla on yksi tähti pilaamassa kaiken? Mutta joo. Ai. Ei, en halua näitä, et anna näitä. Kiitos. Mun veli sai kerran näitä rakseja justiinsa, niin täyden ruudun ja sitten vielä 10 kertoa mennyt. Siis mä nautin, mä voin tuntea sen tuskan, mikä hänellä oli sillä hetkellä. Koska siis toi on ihan kakkaa. Ja miksi? On noin monta jokeria. Oho, nyt mä kuiks pinnasin. Anna meille jotain hyvää. Jotain hyvää. Hyvän näköinen alku oli, mutta sitten loppu olikin vähän saissu. Mä itse kerran saanut tässä noi siis täyden ruudullisen jokereita ja saanko mä 3 kertaa toime. Tuli siitä ihan hyvin. Ja nyt me voitaisiin metsästää kanssa sitä. Sitä. Ja tiettäkö, mä oon niin badass, että me vaihdetaan nyt 3 euron panos ja pelataan 3 euron loppuun asti. Koska mulla on semmonen kutina, että tää pitää nostottaa meidät niinku korkeuksi. No en mä nyt kyllä ehkä menisi sanomaan, mutta olisi kiva, jos tulisi ja voisi jatkua tämä pelisessio. Ei. Jes. Aina yhtä pelottavaa. Ei perkele! Toi näytti on niin hyvälle toi alku. 12 euroa. Niin. No, tää ei ollut kyllä ehkä niinku meidän tuulella tämä peli. Enää 2 pyöräytystä. Okei. Okay. Firechokeri, fuck you. Mutta hei, kiitoksia, että katsoitte videon. Ja tuosta deskistä tosiaan löydätte linkin tänne. Ja siellä on mahtava 200% talletusbonus 100 asti. Kannattaa käydä koklaamassa. Ja kun käytte koklaamassa, niin voitteko kertoa mulle, jos te voitatte jotain. Olisi ihan kiva tietää. Mutta mä en sano tähän väliin muuta, kun nähdään ensi videossa ja se on hello.